Joo, hyvää päivää taas kutsujat. Nyt näytä perät viestit. Saat luvan loppua kohta. Mä menen asetuksiin tekee hirveitä asioita. Ja tosiaan taas ollaan tän vaan robotin parissa. Tavoittelen tässä Leo-robottia, mutta se maksaa liikaa. Tosiaan se maksaa tosi paljon. Mä en tiedä, osaanko mä haastaan ensin. No ei puhuta siitä kuitenkaan sen enempää, vaan olemme jo battlessa. Nyt saatiin tosi hyvät tyypit. Nyt saatiin tosi hyvät. Nää viestitään ja tosiaan minun piti ketkä vähän sitten. Niin hiljaa sen takia, koska ei puhumista. Tässä tulee taas 2 päivän jaksoa. Niin 7, tosiaan yritetään monta kertaa, mutta kun ei onnistunut. Koska video hylättiin. Niin tästä tulee nyt tää uusi jakso. Tätä ei varmasti pysty hylkäämään. Tuhoa kaikki pahasta. Ja täällä mitä muista, eli näitä sitä tekistä 2 battleen jakso, mä en voi ollut 3 battleen koskaan. Ja kun minä yritin tätä storagia oli vähän, ja mun tilastossa, niin jouduin tyytymään niin todella. Se ärsyttää minua aika paljon. Se ärsyttää minua se niin paljon, että melkein lopetin kuvaan. Nyt toi EP Magnus vai miksi toi vaan? Ja molemmat on kreettinen. Ja 2 ohjustykkiä, jotka ovat hyvin voimakkaita. Mutta ei minun voita. Olen tuotunut EEF-hidille 2 kertaa. Se EEF-hid tekee 1 tekee 1 tonnia 111 HP:ta. Eli se on tosi paljon. Nyt mä liivaan juokset tehdä tätä. Tai katsoa tätä. Eli mennään suoraan tokaan battleen. Jos me ehdimme vielä 3. battleen, niin se... Eli tässä voidaan... Toivottavasti tästä tulee nyt jotain. Muussa tapauksessa lopetamme jakson.
No nyt saatiin kyllä hyvä tiimi. Joo, todella hyvä tiimi. Kun mä saan siis tuon Leon. Ainoa jätkä, jolla on ESS Tunner. Tosiaan täällä ei murroinen, niin mun pitää tulla vähän kovaa. Nyt täältä näin pistetään boa sen takia, koska mä en jaksa. Mun golemilla taas on niin hirveän pitkälle, joten mä en jaksa mamistella siellä niin kaukana. Joten otan se tunneria ja mä nyt mikä tumpas sitä nyt olikaan. Kuitenkin se oli joku tumpassi. Ja boa. Mun paras robotti. Maksimi healthit. Ja mini healthit. On todella vähäsen. Itse mä en todellakaan ikinä kirjoilla mun videolle sen takia, että mun tuntuisi aika nololta. Ja taas voitto. Me ehdimme kolmandenkin battleen. Mutta ostetaan ensin tuo Leo, koska nyt meillä pitäisi olla varaa. Kanke robot tästä näin ja store. En oikein usko, että riittää vieläkään rahat, mutta katsotaan. Tosiaan en voi ostaa lankelottia. Se oli aika lailla lähellä. Jos minä saisin lankelotin tai fierin, niin mä ehdottomasti ostaisin. Ja älä siellä nyt, ei murroi tätä paikkaa. Ja vielä nopeasti yritetään kokeilla, voinko ostaa. Yes. Nyt mulla on Leo. Esikuip. Sori, mutta on tästä mahdollisimman mukaan. Se tunneri. Näin otetaan vielä nopeasti yksi battle. Ja hupsista keikkaa, otan tämän yhden battle ja sitten lopetetaan video. Koska mä otan 14, en otte tälle summasti hyvin. Tosiaan aion aloittaa taas tällä.
Ja nyt saatiin taas tosi hyvä tiimi. Ja 2 tunaria. Ei kun 3 pas. Nyt perus lähtee. Jeppa. Mani. On tullut jonkun. Ei kun en näkään. Was? Toi ei oo. Onko tää? Minuun. Aina minuun. Miksi mä oon aina arvoisin? Varmaan se on tähän kun mä oon. Hei äiti! Oikeesti äiti, ei ole. Selvä äiti. Ja nyt mun pitää vähän lujemmin puhua, koska nyt pidettiin todella hyvästä äänenpoistohuoneesta, joka oli musta todella hyvä paikka sen takia, koska se on todella hyvä ja minä lopetan tämän tähän kohtaukseen sen takia, koska en ehdi enää 4. battlea sen takia, koska en yksinkertaisesti jaksa enkä myöskään halua. Eikä ehdi. Joten me sanomme heipä, jos en ehdi. Mä totetan, että toi ilo ei näe mua. Mutta hooppa, että kysymysmerkki. Nyt nuoli tekee videota, joten nuoli ei voi. Niin, mulla on kuvaus kesken, mä en nyt voi. Videoiden kuuluu olla tän pituisia. No mä teen tästä 15 minuutin pituisen. Puoli tuntia. Eka kuvaus meni pieleen. Poistitko sen? Kyllä. Ja sitten sen jälkeen mä joudun aloittaa uusiksi ja mä joudun vaihtaa settingsejä. Nyt Maikki en voi. Ole nyt Maikki hiljaa, et sä pelaa Ja tosiaan kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tätä videota ei taas hylätä taas. Joten se oli Noel Pommittaja ja nähdään sitten joskus toisten.